Minä olen Yrjö Kumpula ja kokemusasiantuntija. Olen työskennellyt 3 vuotta Espoon aikuisten sosiaalipalveluissa. Kokemusasiantuntijana voin sanoa, että miltä tuntuu, kun avaa kirjekuorin ja lukee sieltä sitten vuokranantajan lähettämä kirje, jossa lukee, että vuokrasopimuksen on purettu ilman irtisanomisaikaa ja irtisanominen on voimassa tästä päivästä lukien. Ja miltä tuntuu menettää asunto. Mutta on myöskin on kokemus siitä, miten sitä pääsee pois ja takaisin taas sitten normaaliin elämään. Joo, mä oon Inka Hopsu ja espoolainen kansanedustaja Vihreistä ja samoin valtuutettu täällä Espoossa ja meidän valtuuston toinen varapuheenjohtaja tällä hetkellä. Ja asuntoasiat on ollut pöydällä useampaankin kertaa ja asumiseen liittyvät asiat Espoossa sillä tavalla, että me on tehty tämmöistä asunto-ohjelmaa, joka tulee aina valtuuston päätettäväksi. Siellä on semmoisia Espoon linjoja, sitten tuolla taas kansanedustaja puolella niin hallitusohjelmaan ensinnäkin määriteltiin asuntopoliittisia tavoitteita. Mä oon Jaakko Kammonen ja mä oon Espoon asuntojen toimitusjohtaja. Sitten mitä asunnottomuuteen tulee, niin se meidän työ näkyy kahtaalla. Toisaalta me tarjotaan asuntoja sellaisille ihmisille, jotka ovat niin kuin asunnottomia. Tavoitteena on noin 200 asuntotarjousta tehdään vuosittain, ja se on niin kuin se yksi asia. Sitten toinen, ehkä se tärkeämpi asia on se asunnottomuuden ennaltaehkäisy. Eli me pystytään tarjoamaan asuntoja sellaisille ihmisille, jotka ovat asunnottomuuden uhan alla. Eli näyttää siltä, että se nykyinen asunto on irtisanottu tai avioerotilanteen takia ihminen tarvitsee asuntoa. Niin sitten sellaisissa tilanteissa me sitten tullaan jo apuun ennen kuin se asunnottomuustilanne on syntynyt. Ja sitten toisaalta ne ihmiset, jotka asuu meidän asunnoissa, niin me tehdään töitä sen eteen, että häätöjä niin kun pystyttäisiin vähentämään ja se asuminen voisi jatkua, vaikka ihmisellä on erilaisia haasteita sitten esimerkiksi vuokranmaksun kanssa. Okei, sitten minun vuoro. Mä oon Tapio Nieminen ja Espoon kaupungilta ja aikuisten sosiaalipalvelujen päällikkö. Täytyy sanoa, että asunnottomuus tai kaiken kaikkiaan asuminen niin liittyy mun työhön joka päivä. Ei varmaan semmoista päivää ole, että jotenkin sen asian kanssa olisi tekemisissä. Tällä hetkellä niin kuin Sanna Marinin hallitusohjelmassa on sellainen tavoite, että Suomesta puolitetaan asunnottomuus vuoteen 2023 mennessä ja poistetaan kokonaan 2027 vuoteen mennessä. Ja siihen liittyen niin ympäristöministeriö ja on sellainen asunnottomuusohjelma, missä Espoo on 11 itse asiassa 10 muun kunnan kanssa vahvasti mukana. Ja me ollaan laadittu tai itse asiassa laatimassa nyt siihen ohjelmaan liittyen tämmöistä asunnottomuuden puolittamisohjelmaa. Ja siihen liittyen saimme tuossa syyskuun lopussa sosiaali- ja terveysministeriöstä myönteisen päätöksen meidän tämmöiseen hankkeeseen, jossa meidän erityisesti tavoitteena on toisaalta niin kuin vähentää sitä asunnottomuutta ja edelleen kehittää niitä asunnottomuuden ennaltaehkäisyn menetelmiä ja toimenpiteitä. Ja sitten toisaalta myöskin lyhentää niitä palvelussa olevia aikoja, eli meillä on paljon ihmisiä joko tilapäismajoituksessa tai tuetussa asumisessa ja ne tahtoo niin sanotusti venähtää syystä tai toisesta. Yksi syy voi olla se, että ei löydy sitä sopivaa asuntoa tai edullista asuntoa, tai toinen syy voi olla se yksilöllinen, että ei ole vielä ne asumisvalmennukset tai valmiudet sellaiset, että pystyisi itsenäisesti asumaan. Voisiko sanoa niin, että varmaan se kysyntä on erittäin paljon voimakkaampaa niin kuin kohtuuhintaisille asunnoille kuin mitä sitten tarjonta on. Että asuminenhan Suomessa on yleisesti ottaen kallista. Se on niin kuin liian kallista ja tietysti kaikki keinot, mitä vaikka eduskunnassakin keksitään ja sitten sen suhteen, että voisi tämä asumisen taloudellinen kuormitus olla sitten vähän pienempi. Niin. Sitten rakennetaanko, niin me rakennetaan keskimäärin semmoinen 400 asuntoa vuodessa. Ja ne on pääosin kerrostaloja ja oikeastaan se kysyntä, mikä näihin kohdistuu, niin on sellaista, että pääosa hakijoista on
niin kuin yhden tai kahden hengen talouksia. Eli pääasiassa rakennetaan tämmöisiä niin kuin tehokkaita kaksioita ja sitten jonkun verran yksiöitä. Me ei olla lähdetty ihan hirveästi tekemään sellaisia ihan pieniä yksiöitä, koska katsotaan, että semmoinen niin kuin asumistaso ja hyvä asuminen on kuitenkin sitten semmoinen, mitä me tavoitellaan. Joo, monipuolinen kysymys. Mä ajattelen sillä tavalla, että Suomessa on niin kuin ehkä muita Euroopan maita enemmän tämmöistä omistuspohjaista asumista ja selvästi se tarve vuokra-asuntoja ja kohtuuhintaisille vuokra-asunnoille on paljon isompi kuin se, mitä pystymme tarjoamaan, etenkin täällä pääkaupunkiseudulla ja kasvukunnissa. Että sehän niin kyllä koko maassa jakautuu ehkä sitten eri tavalla, että on myös seutuja, joissa asuntoja tyhjenee ja pitää niin purkuavustuksiakin antaa, mutta täällä ehdottomasti sitten tavoite on lisätä kohtuuhintaisen vuokra-asumisen rakentamista. Tämä on tietysti sellainen, mitä me niin kuin poliittisesti aina sit sitä tasoa määritellään ja vihreinä ollaan niin kuin siihen panostettu ja tiedostettu, että nimenomaan pieniä asuntoja tarvitaan ja niin kuin sanoit, niin joukkoliikenteen lähellä, että se on se, mihin sitä kysyntää olisi. Opiskelija-asuntojen tarve kasvaa, kun nuorten määrä täällä alueella kasvaa ja koska meillä on niin kuin melko hyvä, kansainvälisesti hyvä asumistukijärjestelmä, niin siitä saa niin kuin tukea siihen asunnon hintaan, mutta toisaalta se asumistuki niin kuin tekee sen, että se vuokrataso pysyy melko korkealla. Et se on aika monipiippunen kysymys kyllä, että millä muulla kuin tällä asuntojen rakentamisen lisäämisellä sitä asumisen hintaa saataisiin painettua alas. Et sen takia niin kuin tätä kautta näen, että sitä asuntotuotantoa on pakko lisätä. Joo, ennaltaehkäisy on toki niin kuin se iso asia, että siihen on monen näköisiä keinoja, tapoja. Mekin ollaan Espoon niin kuin aikuisten sosiaalipalvelussa tai perheen sosiaalipalvelussa niin kuin tässä vuosien varrella, niin monen näköisiä keinoja siihen kehitetty. Yksi esimerkki on meidän kokemusasiantuntija Yrjö, joka istuu tuossa, että Yrjö osaa niin kuin kertoa ja tuoda esiin sitä, että muun muassa sitä omakohtaistakin kokemusta, että miltä tuntuu jäädä asunnottomaksi ja toisaalta, että miten sieltä pääsee eteenpäin. Eli sitä me hyödynnetään niin kuin meidän palveluissa, Yrjö ja muiden kokemusasiantuntijoiden kokemusta siitä, että mihinkä suuntaan meidän pitäisi kehittää näitä palveluja ja toisaalta, miten me pystyttäisiin varhaisemmassa vaiheessa niin tukemaan niitä ihmisiä. Niin, tarjotaan tämmöistä matalalla kynnyksellä tämmöistä talousneuvontaa ja tietysti niin kuin jo siinä vaiheessa, kun alkaa näyttää siltä, että nyt ne rahat ei riitä sen vuokran maksamiseen tai pikavippikierre on niin suuri, että sitten mietitään sitä velkajärjestelyä tai muuta mahdollisuutta. Tai annetaan ihan yksinkertaista niin kuin talousneuvontaa, että miten siitä omasta kotitalouden budjetista selviäisi. No, minä voisin kertoa niin kuin käytännön tasolta sitten, me teen niin kuin hyvin paljon yhteistyötä sitten niin kuin Espoon aikuisten sosiaalipalvelujen asumisneuvojien kanssa, sosiaalityöntekijöiden kanssa ja sitten samaten Espoon asuntojen asumisneuvojien kanssa. Ja esimerkiksi Espoon kaupungilla ja Espoon asuntoilla on hyvä sellainen sopimus, että ihmiset, jotka on kertynyt niin kuin vuokravelkaa, niin voidaan tehdä sitten semmoinen niin kuin hyvin vähän asukasta kuormittava vuokravelan lyhennyssuunnitelma. Ja jos asiakas pysyy siinä suunnitelmassa, niin sitten voidaan se kertynyt vuokravelka sitten niin kuin maksaa pois. Et jos pysyy vaikka 3-6 kuukautta siinä suunnitelmassa, niin sitten kokemusasiantuntijana me sitten niin kuin tavallaan työskentelee siinä prosessissa sillä lailla, että sillä ihmisellä on kuitenkin sitten tietynlaisia asioita, sitten siellä on avioeroja ja on perheessä kriisejä ja on päihteitä ja mielenterveysongelmaa, jotka on sitten aiheuttanut sitä toimintakyvyttömyyttä ja sitten vuokrat on jäänyt maksamatta. Niin sitten saadaan luotua sellainen tukiprosessi sille ihmiselle, että hän pääsee sitten niin kuin tapaamaan mua sitten niin kuin useamman kerran ja sitten me varmistetaan, että niin toimeentulotukihakemukset tulee tehtyä niin kuin ajallaan ja saadaan se talous niin kuin tasapainoa. Ne meidän ammattilaiset lähtee kartoittamaan sitä tilannetta ja tuossa on lapsiperhe,
ilmeisesti siis onko erotilanne niin kuin para-aikaa päällä, niin siihenkin meillä kaupungilla löytyy kyllä monen näköisiä palveluita. Eli itse asiassa pitäisi niin kuin lähteä miettimään sen äidin tai perheen kanssa, riippuu nyt vähän missä kohti se erokeissi menee, mutta sitä palveluverkostoa. Meillä on esimerkiksi kaupungissakin semmoinen palvelu, missä niin kuin eroauttamisen palvelut, että voidaan niin kuin lähteä miettimään eri näkökulmia siihen erotilanteeseen. Ja ehkä niin kuin jos puhutaan aikuissosiaalityöstä, niin varmasti siinä lähdetään sen asiakkaan ja verkoston kanssa miettimään sitä kokonaistilannetta. Eli ei niin lähdetä pelkästään nyt tuijottamaan kapeasti jotakin, että mistä hän saisi asunnon, vaan että ilmeisesti siinä, että jos on hänellä on kerran tämmöinen alkoholiongelma päällä, niin lähdetään miettimään ihan oikeasti, että tarvitseeko hän nyt jo siinä vaiheessa jotain kuntoutusta, päihde- ja mielenterveyspalveluista, lähdetään niin kuin miettimään niitä eri vaihtoehtoja, mitkä niin kuin siinä tilanteessa auttaisi. Jos nyt esimerkiksi vaikka olisi ratkaisu niin, että hän pääsee johonkin kuntoutukseen, laitoskuntoutukseen vaikka tai katkolle tai muuhun pitempään kuntoutukseen, niin sitten tietysti siinä kohti mietitään koko ajan se jatko siinä, että samaan aikaan mietitään sitä asumista ja hänen toimeentulonsa ja lasten tapaamista ja muuta. Että se on niin kuin valtava iso systeemi, mitä siinä pitää lähteä katsomaan yhdessä. Minusta tämä erotilanne on tosi hyvä siihen, että täytyy saada se niin kuin monialainen yhteistyö. Itse olen opettajana tehnyt töitä ja sitten se voi näkyä siellä oireilevissa lapsissa. Mutta että miten se opettajakaan pystyy siinä tavallaan reagoimaan tai näkemään sitä koko tilannetta siellä taustalla, niin sen takia tiivis yhteistyö sinne sosiaalitoimen puoleen niin auttaa niin kuin sitä koko perheen tilannetta. Ja totta kai siinä pitäisi, niin kuin, jos mitenkään mahdollista, niin löytää ne molemmille perheille, sitten uusille perheille asunnot sillä tavalla, että lapset voivat tavata molempia vanhempia ja jatkoa samoissa kouluissa, että tulisi mahdollisimman vähän muutoksia ehkä siinä akuutissa tilanteessa. Ja kyllä lasten valvojan palvelujen lisääminen, siis tässä on niin kuin todella iso haaste edessä, että miten siihen erotilanteeseen saadaan tarpeeksi apua, että jos se alku onnistutaan hoitamaan hyvin, niin se ennustaa paljon paremmin sit sitä, että vältytään oikeusjutulta myöhemmin. Ja yksi, mitä tuolla nyt sitten eduskunnassa on selvityksessä, on tämä kahden osoitteen malli, joka tarkoittaa sitten sitä tukien myöhempien maksujen jakautumisen kannalta erilaista tilannetta kuin nyt. Eli siinä niin kuin tämä lähivanhempi, etävanhempi asetelma muuttuisi, mutta se nyt menee sitten vähän etämmäksi tästä asumisesta pelkästään, mutta että se on tosi iso kysymys, koska meillä niin kuin eroperheiden määrä on kasvanut pitkään yhteiskunnassa ja jotenkin tuntuu, että sitä ei ole riittävän vakavasti edes otettu huomioon, että kuinka perheitä siinä tuetaan. Minä voisin sanoa sen, että rohkeasti vain ottaa eri palveluissa niin se oma elämäntilanne niin kuin esille. Ja ennen kaikkea jo siellä terveydenhoidon palvelussa, jos ihminen menee normaalisti käymään lääkärillä tai terveydenhoitajan puolella, niin siellä niin uskalletaan sitten niin kuin myöskin puhua sitten siitä muusta elämäntilanteesta. Silloin se tavallaan voi varhemmin puuttua siihen tilanteeseen, antaa sitä tukea ennen kuin se kriisiytyy tämmöiseksi näin, että sitten on niin kuin avioeroja, on alkoholismia ja päihdeongelmaa ja mielenterveysongelmia, että rohkeasti ottaa vain se, tuoda ne oma huoli esille, oli se palvelu mikä tahansa. Se on tosi tärkeä näkökulma ja toisaalta sitten me varmistetaan taustalla sitä, että se valmius vastaanottaa se huoli, niin löytyy sitten eri paikoista, missä sitten asunnot on tai semmoista, jossa uhassa oleva, niin kohtaakaan ihmisiä. Mutta sitten ehkä myös, niin kun, jos et ole asunnoton, joka kuuntelee tätä, niin mikä on se, mitä itse voi tehdä, että mä oon ainakin pystynyt hyvin auttamaan sisustamaan muutamien maahanmuuttajataustaisten turvapaikanhakijoiden asuntoja,
yhden toimistotilan pystytty muuttamaan asunnoksi ja majoittamaan ihmisiä, että kyllä meillä on niin kuin jokaisella myös mahdollisuuksia toimia sen lisäksi, että poliittisessa päätöksenteossa halutaan varmistaa, että tällä hallituskaudella puolittuu asunnottomuus ja todellakin 8 vuoden aikana Suomessa päästäisiin tämmöiseen todella, että asunnottomuus on meillä poistettu tilanteeseen. Meillä on kehityssuunta ollut tosi hyvä ja meillä on niin kuin hyviä malleja ja hankkeita ollut ja niitä jatketaan ja entisestään lisätään. Niin se on mun mielestä kunnianhimoinen tavoite ja niin kuin täytyy tavallaan, mä haluan, että jokainen tietää, että se tahtotila tässä yhteiskunnassa kyllä jaetaan ja sitä apua halutaan antaa ja keinoja etsiä. Että ei jäisi liian pitkäksi aikaa tai ollenkaan semmoiseen toivottomuuden tilaan, vaan että ratkaisuja etsitään kyllä. Mulle tuli yhden asian sijasta mieleen 3 asiaa. Ja eka oli tämä tämmöinen niin kuin ehkä inhimillinen niin kuin näkökulma, että ihmiselle voi sattua tosi erilaisia ikäviä juttuja elämän varrella ja tavallaan ymmärrettäisiin se, että ne voi sattua mullekin. Ja sekin täytyy myöntää, että kyllähän me mokataan välillä, me tehdään virheitä, ei me olla täydellisiä. Ja sitten taas nämä voi johtaa sellaiseen, niin kuin, että sä menetät asuntosi. No sitten tämä talouden, oman talouden hallinta ja sen merkitys, niin sitä mä korostasin. Ja sitten vielä viimeisenä se, että jos tulee ongelmia, niin hae ajoissa apua. Tässä kohti näin viimeisenä, niin on helppo kuitata, että olen tyystin samaa mieltä kuin edelliset puheenjohtajat. Että ehkä se niin kuin tämän organisaation näkökulmasta, mitä itse edustan, niin se kohtaaminen on tärkeintä. Ja se ajatus siitä, että asioissa missä tahansa järjestöissä tai meidän kaupungin toiminnassa tai vaikka siellä Kansaneläkelaitoksella, niin kuten Yrjö sanoi, tuota rohkeasti asia esiin ja me pyrimme taas puolestamme siihen, että ne kohtaamiset, niin ne on arvostavia ja pyritään viemään eteenpäin sitä asiaa, mikä milloinkin on. Kiitos.